Morjesta Sami. Moro! Mitä kuuluu? Tosi hyvä. Vaikka nyt syksy alla mennään ja vähän pimeätä, mutta täällä nämä keltaiset seinät lämmittää. Kyllä. Hei, niille ketkä äijää vielä tunne, niin kerro kuka sä oot ja mitä sä teet? Mä oon DJ-mistäs 15 vuotta tien päällä ollut DJ-hommia ympäri Suomea. Kiertänyt varmaan kaikki mahdolliset yökerhot täällä kotimaan mantereella. Vähän käynyt ulkomaillakin. Tällä hetkellä itse asiassa pikkukäin keikka DJ rundailen. Ja Yle X:llä lauantaisi urbaanimusiikin radio-ohjelmaa 80. Tehnyt TV-ohjelmia. Kaiken näköistä urbaanimusiikin kentän ympäriltä. Äijällä on hieno niinku, vähän erilainen duuni, ei niin perinteinen. No ei ihan joo. Ihan tossa näkee Suomen maanteita jonkin verran. Kyllä. Miten missä vaiheessa äijä innostui levyä soittamisesta? Mä oon tosi huono vuosiluvuissa, mutta mä väittäisin, että olisiko ollut 2000-luvun alkuun tuli Bonfunkit ja Suomi-räpin eka aalto. Mähän on siis vanha breikkari myös. Kyllä. Niin tästä aina kun joku kysyy, että miten pääsin tuohon niin DJ-hommiin, niin mulla on tämmöinen hauska tarina, että kun hiphopissa oli tietenkin nämä 4 elementtiä, breakkaus, DJ, MC-hommat ja sitten graffiti, niin siihen vaiheessa kun mä rupesin breikkaamaan, mä mähän on ihan liian kankea breikkaa. Ja sitten en osannut räpätä ja sitten graafisia taitoja ihan hirveästi toi kynä kanssa ei pysy kädessä, niin mitä jäi jäljelle, jotain oli tehtävä, niin sitten mä aloitin noin DJ-hommat. Mut kävikö se kuitenkin kaikki niinku osa-alueet lävitte? No joo, kyllä niitä käytiin. Tietenkin se musiikin kautta vahvasti elettiin sitä hommaa, että sitä kautta tuli sitten niinku breikkaus ja DJ-hommat ja tietenkin niinku räppääminen silloin sen ensimmäisen Suomi Hip-hop-aallon kautta. Sitten kun jotain piti tehdä, niin mulla jotenkin se musiikin kautta tuli sitten se DJ-homma, mihin mä tykästyin. Ja muistan, mä olin joskus käymässä American Car Showssa itse asiassa aikoinaan ja siellä oli Kulket Recordsin perustaja Pasi Palonen oli vetämässä siellä jotain showcasea, se oli DJ-nä ja sitten tuosta autosta oli viritetty PA:t ja se painoi siellä biittiin menee ja sitten mä katsoin, kun breikkarit pyöri siinä. Mä olin, että ei vitsi, että mä haluan olla toi äijä. Toi näyttää siistiltä. Kyllä. Miten sä lähdit viemään hommaa eteenpäin sitten? Hankitko sä levarit vai etikö sä jonkun mesta, missä soittaa? Koska varsinkaan siihen aikaan, niin jos teknarit halusi ostaa, niin ne ei ihan halvimmasta päästä ollut. Ei ollut. Mulla itse asiassa oli semmoinen älytön säästökuuri. Tai mennään itse asiassa vielä vähän taaksepäin aikoinaan. Niin mulla oli himassa 2 semmoista jotain Sonyn CD-soitin kasettimankka-yhdistelmää. Ja sitten mä en tiedä, jotakin Fajan stereoiden kautta mä olin viritellyt silleen, että niitä pystyi jotenkin soittaa päällekkäin. Okei, kova. Miniplugi RCA sinne stereoihin ja CD-tä siinä miksaili aina kaikilla vanhempien kanssa telttaatiin paljon, kun mä olin nuori. Mä olin siellä aina DJ. Fajalta musiikkikasvatus lähtenyt, että mä pystyn vetämään myös niinku suomirockia ja suomipoppikeikkaa tuolta 70-80-luvulta ihan helposti. Genret hallussa. Kyllä. Sitten mä itse asiassa Pasi Paloselta mä taisin mun ekat levarit aikoinaan ostaa. Muistin, siinä kesti varmaan vuoden päivät. Mä pidin mulla oli kirjoituspöydällä semmonen kirjoitusalusta, mihin pystyi kirjoittamaan. Mulla oli siinä kuukaudet ja mä laskin aina, että siellä oli taulukoitu kaikki kuukausirahat ja kaikki. Ja sitten yläasteella niin muut osti limukoneesta limuun, niin mähän keräsin ne kaikki pullot. Että mä saatoin tulla iltapäivällä koulusta yläasteelta himaan, niin mulla on jätesäkillinen pullo ja sitten mä aina kirjoitin, että paljon sieltä on tulossa. Mulla oli semmoinen kolikkopurkki. Se oli niinku vuoden säästöprojekti. Ja mä olin talviriparilla itse asiassa. Mä olin sopinut vanhempien kanssa, että mulla puuttui se joku, tietsä. Oliko se markka-aika? Ei, kyllä se taisi olla euroaikaa jo silloin. Mä olin sopinut, että joo, trippilahjaksi tulee sitten X määrän rahaa, että nyt saatan Nuumarkin, tietsä, jonkun aloittelijasetin. Ja tarvaa mitä siinä sitten kävi. Mä en tiedä, onko mä ikinä vielä antanut vanhemmille anteeksi, mutta kun sieltä tuli se rippilahja, niin sieltä tuli sykemittari sitten, eikä niitä rahoja. Siellä luki uudella sykkeellä elämää. Mä olin vähän silleen, että ai. Mutta mun eno seivas mut siitä aikoinaan, että se osti sit sen sykemittari, että mä sain siitä se X määrän rahaa. Ostit tuli ekat levarit. Hustlaa ja siinä vaiheessa hommat kuntoon. Selkeästi oli niinku
intohimo tehdä asioita, niin Joo, sitä, ja miettiä, että miten päästään paikasta A paikkaan B. Siinä oli se päämäärä, ja muistan, onkohan mulla Mutsilta jossain kuva vielä joskus. Mä olin ne pahvista tehnyt levarit ja mikseri ja oikein mä fiilistelin niin riman. Mikä sä oot koulutukselta? Onko se käynyt ihan ylioppilas? Ylioppilas, eli ihan samalta pohjalta kuin meikäläinenkin. Kyllä. Koulun penkki ei ole siitä eteenpäin kutsunut. Onko se ollut, että ei ole löytynyt sitä omaa juttua vai että on nimenomaan löytynyt se oma juttu ja siihen ei semmoista perinteistä koulupohjaa ole ollut? Joo, tai siis rupesi olemaan, että mun rupesi siinä niinku lukioiässä mun rupesi olemaan jo sen verran keikkaa. Että mähän soitin 17-vuotiaana aikoinaan Hesarilla Rähinän legendaarista Sikamaanantaita silleen, että mutsi ajoi mut duuniin levyjen kanssa ja sitten vähän jännitti, että pääseekö keikalle. Se tuli hakea aina pilkun jälkeen. Et siinä vaiheessa kun lukio loppui, mä pelasin silloin lätkää vielä C, B-junioreissa SM. Ja sitten mä olin tuossa Sotungin urheilulukiossa. Ja sitäkin lukion jälkeen sitä keikkaa rupesi olemaan jo niin kuin jonkin verran. Ja sitten ties, että Intti on tulossa. Että ei siinä oikein kannattanut lähteä opiskelemaan. Inti-aikaa pystyi jonkin verran tehdä keikkaa ja säilyttää sen niinku haipin siinä. Ja sitä keikkaa vaan rupesi olemaan. Sitten siellä niinku, ei vitsi, että täällähän pystyy niinku vähän niinku elää. Ja sitten se opiskelu ehkä vähän niinku jäi. Että oli siellä mielessä jotain niinku business-juttuja tai jotain. Kävimme yhdessä vaiheessa tuossa Helsinki Business Collegeissa lukemassa vajaa vuoden liiketaloutta. Mutta siinä vaiheessa, kun oli omaa toimaria pyörittänyt siinä jo jonkin aikaa, niin sit se ei jotenkin niinku tuonut mulle mitään uutta. Et se DI-työskentely oli niin vahva, että mä että katsotaan nyt tää kortti loppuun asti. Ja edelleen samaa korttia katsotaan. Kyllä. Se on huikea. Teikö se mitään muuta kuin DJ-hommia? Tai tarviiko tehdä? Tai onko tarvinnut siinä välissä tehdä, että pystyy maksamaan laskuja? Niin kuin... No ei ole varsinaisesti täytynyt tehdä. Et on mulla tietenkin ollut sit jotain, yläasteen lukioaika oli jotain kesäduuneja, painanut jossain Raksalla, mutta perinteiset. Ei oikein muuta tarvinnut tehdä. Miten se, niin laskut on saanut maksettua ja ruokaa pöytään. Et en mä ole sitä odottanutkaan, että sillä mitään miljoonia tekisi, mutta voisit istua toimistossakin 8-4 ja 9-5. Niin, soittamatta. Kyllä. Missä vaiheessa sä huomasit, tai oliko se nimenomaan just toi intti-aika, kun sä huomasit, että se rupeekin olemaan enemmän duuni eikä enää niin sanotusti harrastus? Vai no mikä se oli se niin kuin kulminaatiopiste? Ei se ehkä vielä. Kyllä se varmaan niin siinä armeijan jälkeen pari-kolme vuotta ehkä tuohon niin vähän yli parikymppiseksi. Niin ei se, sanotaan, että ei se nyt varmaan tuohon niin 25 ja 26 vielä duunilta tuntunut missään vaiheessa. Sitten tuossa niin mentiin lähemmäs 30, 26, 27, 28, niin sitten ehkä rupesi vähän huomaa jo sellaista, niin kuin, että onko sulla enää sitä tiettyä intohimoa siihen, että lähet sä enää samalla niin kuin driville sinne keikalle. Tietenkin se, niin kuin se parikymppisestä sinne 28 oli aika railakasta elämää, että silloin kyllä bailattiin menemään noilla keikkareissuilla. Et mulla oli muistan yhden vuoden mä laskin, että mulla oli paras vuosi varmaan mitä mulla oli, oliko mulla lähemmäs 240 keikkaa vuodessa. Se on kova määrä. Silleen, että mulla oli sikamaanantai, sikatiistai, sitten vedin kaivon keskiviikkoa. No, torstai oli vapaa päivä, mutta silloin mitä torjantain tehdään, kun deit on vapaalla. Silloin lähdettiin tietenkin ulos ja sitten perjantai lauantai nyt oli aina keikkaa ja sitten sunnuntai mulla oli Tigeris residenssi. Ja muistan yksi pahin kesä oli silleen, että mä tulin aina sunnuntai festareilta himaa, tietenkin suoraan illaksi keikalle, sitten maanantai keikka, tiistai sitten taas Tampereelle soittaa ja sitten keskiviikosta lähti taas niinku rullaa festarirumba. Niin ei siinä oikein jaksanut sunnuntaisin maanantaisin pyykkiä pestä, niin se oli samat vaatteet koko kesän siellä laukussa. Mä vein sen keskiviikkoon aina Stokkan soliin tuonne Tampereelle pesuun ja taas se sama rumba ympäri 2,5 kuukautta. Mutta ainakin on ollut se ainakin ollut hauskaa. Ainakin ollut hauskaa ja siis huikeita kokemuksia. On. Et en mä kyllä vaihtaisi päivääkään, mutta voisin ehkä sitä, sitä bailausmodea olisi voinut vähän pitää ehkä pienemmällä, koska myönnän, että tuli poltettua aika vahvasti kyllä kynttilää molemmista päistä. Mutta nuorena jaksaa. Äijän kanssa on varmasti aloittanut moni muukin DJ samaan aikaan, mutta ei välttämättä
samaa korttia katsomassa enää, niin mitä sä luulet, että mikä äijällä on ollut se, että mikä sut on erottanut muista, miksi sä edelleen pystyt tekemään sitä, mitä sä haluat tehdä, tai olen niin kuin DJ:nä? Joo, mullahan oli itse asiassa aikoinaan, kun aloiteltiin Stadissa DJ-hommiin. No DIK2 on ainoa metsi oppii se niin mä verkostoidun sen kanssa aikoinaan, niin se otti mut tohon ja opetti, miten toi business menee ja hoiti keikkaa ja sitä kautta tutustunut niin ympäri Suomen kaikkiin alan vaikuttajia. Mutta oli itse asiassa Lahdesta, oli just kanssa Stadi muuttanut aikoina semmoinen kuin DJ Flamer, jonka kanssa me tehtiin paljon keikkaa, yhdessä kierrettiin Suomeen. Niin se yhdessä vaiheessa sitten lähti Norjaan kirkkokouluun, mutta hän tuli vissiin jostain uskonnollisesta perheestä. Niin mä mietin aina, että olisiko mä tässä, jos Lauri, DJ Flamer, ei olisi silloin lopettanut. Että hän oli ehkä skidisti mua teknisesti parempi silloin siinä vaiheessa. Mutta en mä tiedä, ehkä se on semmoinen, ehkä mä oon jotenkin onnistunut niin alitajuisesti luomaan sen brändin ja sitten soittamaan ehkä just sellaista musaa, mistä niin enemmistö on digannut jotenkin tuomalla sen oman flavorin siihen. Kyllä. Toi on hauska, kun sä sanoit, että äijää teknisesti parempi, koska mä uskon, että mä en ole ainoa, ketä pitää sua niin kuin teknisesti todella hyvänä ja todella lahjakkaana. Joo, on, mutta on tuolla tällä hetkellä kuule. Suomessa puhutaan teknisyydestä niin kuin scratchaimista ja muuta, niin on tuolla kyllä niin kuin pari tyyppiä on kyllä vuoden edellä. Mutta eikö se ole tavallaan hyvä, että on, niin kuin, on myös, tai ainahan se on niin, että ainahan on joku edellä ja joku on niin kuin tulossa sieltä perästä, niin sit se pitää ehkä silleen, tai itse näkisin, että se pitää semmoisen omankin niinku tekemisen hyvänä ja sitten jaksaa niin, että okei, että vitsi tuolla, että tässä pitää treenaamaan. Se pitää varpailla ja sitten siisti nähdä, että ei vitsi, että toi on oppinut tollasia juttuja, että ei vitsi, nyt mä opettelen tän. Mutta eikä tosta klubisoittamisessa Suomessa, niin ei se teknisyys ole siinä kyllä niin kuin pääasia, että se selektio edellä mennään, että ei kukaan jaksa tuolla yökerhossa kuunnella, kun sä vedät 4 klikin flareja ja tiedätkö, niin kuin muuta, että ne on sitä what? Se on sitten showcaseit erikseen. Kyllä. Sä oot saanut hyvin niin kuin sitten tekemällä juttuja ja nimenomaan sitä omaa hommaa, niin se on vienyt sua eri paikkoihin, kuten tuossa just mainitsit, että äijä on ollut niin kuin TV-showssa DJ:nä ja nyt sulla on Ylellä oma ohjelma, niin jos lähdetään vaikka siitä TV-showsta, niin miten sä siihen päädyit? Joo, mä pääsin TV5:lle. Tehtiin tällainen Anna sen soida musiikkivisailuohjelma, missä kävi sitten kaikki silmää tekevät suomalaiset julkikset vieraana. Ja perusidea siinä nyt oli tällainen, että tuli musiikkiklippejä ja videoklippejä ja sitten siinä lattialla valui semmoinen aikajana, mitä nopeammin tietenkin vastasi aina nappulaan jalalla, niin sitten sitä enemmän tuli pisteitä. Ja mä olin siellä soittamassa sitten niitä musiikkiklippejä, tai soittamassa sieltä lähetysautosta, ne ajettiin sen pelisoftan kautta. Mutta joo, sinne pääsin Rähinän vanhan toimitusjohtajan Essi Kivitian kautta, joka ilmeisesti aikoinaan tehnyt paljon castaus- ja TV-tuotantohommia. Niin pinkkas mut Fremantelle, tuotantoyhtiö, joka tuotti ton TV-ohjelman, niin vinkkas mut sinne. Kävin siellä yhdessä paliksessa ja sitten oli silleen, että ei kai siinä, tehdään tää homma. Se oli tosi makea kokemus. Näki vähän miten nuo TV-produktiotkin toimii. Olen sitä aikaisemminkin itse asiassa ollut niin kuin esiintymässä telkkarissa, mutta en ole niin varsinaisesti 10 jakson produktioa tehnyt. Kyllä. Me kuvattiin 10 jaksoa 3 päivässä. Siinä on ollut aika hyvä tahti. Joo, siinä oli kans itse asiassa sellaisia päiviä, että mä olin tiistain Tampereella keikalla ja sitten 8 aamulla keskiviikkoa alkoi kuvaukset tuolla Angel Filmsilla Hertsikassa, että kyllä siinä sai kans painaa. Me ollaan tehty näitä aina yksi jakso viikkoa tahdilla. Ja sen takia tää ehkä on venynyt tää siinä tuli aina produktio vähän pidemmäksi, mutta no tulihan ne varmaan kaikkien jaksojen tai sen päivän, mitä kuvattiin siinä päivänä jaksot, niin kaikki käsikirjoitukset tuli tietenkin tuli mailiin pari viikkoa aikaisemmin, mutta mähän luin ne sitten aina siinä aamulla ennen kuin alettiin kuvaa jaksoa, että se ei niin ihmeellisiä spiikkejä ollut, että jotain annoi jotain vihjeitä siellä ja näin poispäin, mutta radiohommasta oli kyllä hyötyä sinne, että pystyi sujuvasti artikuloimaan siinä kuumottavan valon ja kamera edessä. Kyllä. Mutta toi on vasta hienoa, että
rohkeasti lähtee tekemään erilaisia. Tai kun tulee mahdollisuus, niin tarttuu siihen, niin sitä kautta tulee taas uusi mahdollisuus. Ja tietenkin, kyllä pääsee niinku tekemään hauskoja juttuja. Kyllä mä oon melkein aina niinku hintalappuun kysymättä lähtenyt tommosia uusia prokkiksiin niinku mukaan. Et varsinkin kun 15, varmaan 16 vuotta kohta keikkaillut, niin aina kun tulee joku tommonen erilainen prokkis, niin todellakin mukaan. Et sit saa tehdä jotain erilaista, se antaa taas virtaa siihen niinku peruskiertämiseenkin ihan eri lailla. Mites sit Yle? Miten äijä päätyi Ylelle? Kai tää jonkun headhuntauksen kautta tuli, että se on nykyään toi Tapio Hakanen, DJ Orkidea musapäällikkönä nykyään. Ja ne lähestyi mua sieltä, että ne haluaisi lauantai-iltaa niinku 8–10, kun siinä on lyömättömät on 5–8. Ne ajatteli, että se lauantai-ilta loppuu jotenkin kesken, että se tarvisi jonkun klubiräppiohjelma, urbaanin klubimusiikin-ohjelma siihen jatkumoon. Ja lähestyi mua tällaisella ajatuksella, että mä kävin Ylellä esittää mun ideoita, mitä mä olin koonnut, mitä se niinku ohjelma sisältäisi. Sitten ne oli ilmeisesti demottanut myös jotain pari muuta tyyppiä. Mutta mun demo meni sitten ilmeisesti, radiodemo meni sitten läpi ja ne valitsi mut siihen. En tiedä siitä prosessista sen enempää, mutta tyytyväisenä lähdin siitä kilpailusta ulos. Ja kauas sä oot nyt tehnyt omaa ohjelmaa? Tammikuussa tulee nyt 2 vuotta täytä. Kyllä. Varmaan taas ollut niinku erilainen setti kuin aikaisemmin. On varmasti. Vaikka sä oot esiintynyt niinku 10 000 ihmisille, sä oot siellä 20 000 ihmistä tuolla Olympiastadionilla ja whatever, mutta sitten ei ole ikinä en ole tehnyt puheradioa. Olen niinku radiossa ollut soittaa levyjä, mutta se, että sä lähdet niinku sit periaatteessa niinku nollasta kasaa puheohjelmaa, kun mullakin siinä ohjelmassa on tietyt niinku musiikkiprosentit. Et sulla on 2 tunnin ohjelma, niin mulla on 75% musaa ja 25% puhetta. Niin se oli taas mulle ihan täysin uusi juttu niinku lähteä taustottaa kaikkia biisejä. No kyllä se niinku biisien taustottaminen tulee jo vuosien takaa, kun sä oot kuunnellut sitä musaa, totta kai sä tiedät. Mut sitten se, että miten sä myyt niitä kappaleita kuulijalle, joka ei välttämättä kuuntele sitä musaa. Että sit niinku tunteen kautta myydä sitä musaa sellaiselle ihmiselle, joka ei välttämättä tiedä siitä kulttuurista yhtään mitään tai siitä musiikista. Niin se oli todella iso haaste, että jos tässä olisi nyt klippejä näyttää mun ensimmäisestä radio-ohjelmasta ja nyt vaikka niinku viime lauantain radio-ohjelmasta, niin kyllä se on aika yö ja päivä. Ja mulla on jotenkin niinku varmaan melkein 2 vuotta tehnyt tämän radioa, niin oman äänen kanssa vieläkin ongelmia, että ei pysty vieläkään varmaan kuuntelemaan omaa ääntä. Se on varmaan, mulla on itselleenhän se sama, että saa nähdä, että miltä tää kun jaksoja rupeaa tulee ulos, niin miltä tää kuulostaa. Niin, ja sit se jotenkin vielä, vähän tommonen bassovoittoinen nasaali, että sit kun puhuu normiäänellä, kun tälleen näin, niin se jotenkin kuuntelet sen nauhalta, niin se kuulostaa siltä, että sua ei voisi vähempää kiinnostaa se asia, mistä sä puhut. Että kun mä teen noita spiikkejä, niin pitääkö nousta ylös ja tiedätkö, huutaa hallussa ja tiedätkö, niin eläytyy siihen vähän korottaa ääntä. Ei nyt ihan ehkä huutaa, mutta silleen, että saa sen niinku, kun ei ole näköradio, vaan pelkkä audio, niin se fiilis, mikä välittyy sun äänestä, niin on tosi tärkeä. Kyllä. Vähän kaikessa, varmaan sama kuin siinä niin kuin DJ-hommissakin, että silloin kun aloitti, niin kaikessa sehän on niin kuin oppimisprosessi ja mahdollisuus niin kuin viedä hommia eteenpäin. Ja tulee toistojen kautta ja nimenomaan, että se, niin kuin ne asiat pitää iskostua tuonne selkärankaan. Että sitten ne niin kuin tulee. Mutta tosi palkitsevaa hommaa on ollut se radion tekeminen, että kun huomaa itse sen niin kuin kehityksen. Varmasti. Onko se huomannut, että onko siinä ollut sitten taas tuonne niin kuin keikkarintamalle, klubimaailmaan, niin onko siinä ollut semmoista siirtymää, niin kuin mikä on, että onko se tehnyt siitä... Että olisiko radio-ohjelma hyödyttänyt? Niin, hyödyttänyt tavallaan sitä, että onko niin kuin helpompi vetää keikkoja siellä, tai että onko sinusta tullut supliikin niin kuin klubikeikoilla sitten sen radio-ohjelman myötä? Tai... No joo, on se ehkä... Tai en mä tiedä. En mä tiedä, onko se varsinainen keikkailu, mutta ainakin mihin se auttoi, niin siihen telkkariohjelmaan, minkä mä tein. Niin. Et kun oli tehnyt spiikkejä ja opetellut käyttää ääntä, niin sitten kun mullakin siinä Anassi Soode-ohjelmassa
oli niinku spiikkejä ja kommentoin siellä ja tiedätkö, nyt noin monta pistettä ja tässä on seuraava vihje. Niin jos mä olisin kylmiltään mennyt tekemään sitä ilman sitä radioa, niin mä olisin varmaan tuijottanut vaan sitä prompteria ja lukenut. Kyllä. Mut silleenhän se kaikesta oppii ja sitten ne siirtyy niinku muihin hommiin. Kyllä, ja sitä ei välillä huomaakaan. Että sit jälkeenpäin vaan silleen, että ei vitsi, että mä teen tuon asian hyvin, että mitäkään mä teen tuon hyvin. Ai niin vitsi, mä oon tehnyt näitä juttuja. Kyllä, kyllä. Mutta tossa on ehkä semmoinen hyvä kulma just se, että kannattaa tehdä niinku monipuolisesti asioita eikä niinkään niinku kiinnittää, että okei, tää ei ole mun juttu. Tai nimenomaan. Ja sit varsinkin jos on siinä niinku mukavuusalueella, niin miettii, että ei vitsi, että voisiko tän niinku tehdä vaikka vähän eri lailla. Sitten oppii sieltä jotain uutta taas. Kyllä. Palataan vielä tuohon DJ:nä olemiseen, niin kuinka paljon se vaatii duunia, niinku päivittäistä soittamista? Pystyykö vertaamaan on se alussa kyllä päivittäistä soittamista, mutta siis kyllä ei nyt jos sanoa, mutta kyllä loppupeleissä niin perus biittimiksaamisen opettelu, jos on vähänkin rytmikorvaa, niin ei se hirveän vaikeaa ole. Mut sitten vaan se, että se rutiinien keksiminen ja se, että ei vitsi, että tästä biisistä menee toi elementti tohon biisiin ja sitten mä pääsen tästä biisistä tohon biisiin. Ja sä luot sun 2 tunnin setillä, niin sä luot semmoisen niinku musiikillisen matkan tai semmoisen musiikillisen käyrän. Sä opit lukea niinku biisien energioita. Että biisissä voi olla tietty tempo, että se voi mennä nopeasti tai se voi laahata. Mut se ei mun mielestä kerro niinku biisin tempoa, vaikka se on 9 ppm tai 102 ppm, vaan jokaisen biisissä on oma energia. Ja sit normityyppi, ei se taju sitä tempoa, mutta se tajuu, miltä se biisi kuulostaa. Et se, että sä luot semmoisen setin, että ne biisit, ne energiat väliin mennään ylös, tiedätkö, sitten tullaan vähän alas. Että ei ole silleen, että sulla on tämmöinen biisi ja sitten energia tippuu tänne ja sitten jengi on vähän silleen, niin kuin, että mitä tuolla mennään. Äijä painaa myös paljon tien päällä kulkurielämää ja monessa mukana, niin miten sä pidät omasta hyvinvoinnista huolta? Käy täällä. Käy täällä. Käy täällä. Tarvii muuta. Ei tarvii muuta. Niin äijähän on tunnetusti Suomen niin kuin vahvia ja nopein DJ. No en tiedä. Pari DJ:tä tiedä, ketkä käy TFV:llä. Kyllä mä ehkä niitä vielä nopeampi on. Kyllä. En tiedä, onko vahvempi. Onko äijällä semmoinen niinku perinteinen tarpeeksi unta, hyvä ruokavalio ja just treenaaminen? Joo, kyllä. Vai miten se, mitä balanssoi tommoista kovaa? No se on kyllä se uni on tärkeä ja sitten se, että mä saan tästä urheilusta niin paljon energiaa. Ja tietenkin se tulee sitä kautta, että kun sä urheilet, sä nukut paremmin, se uni on paremman laatusta. Ja sitten vielä kun viikonlopun noin yöunet jää vähän vähemmälle, perjantai, lauantai, sunnuntai yö, niin kyllä se maanantai on välillä vähän vaikea huonosti nukutun viikonlopun jälkeen lähteä tänne. Mutta sitten kun sä pääset tuosta ovesta sisään ja vedät sen treeni, niin se seuraava yö sä nukut tosi hyvin ja sitten niinku pystyt lataamaan akkuja sen treenin kautta sen viikon. Ilman tätä keissiä niin en mä tiedä, pystyisikö mä enää tässä 30 päälle vetää 3-4 keikkaa viikossa. Kyllä se niin itsestä huolehtiminen, varsinkin silloin kun se duuni on itse huomannut kanssa, että nyt kun on taas aktiivisesti tai niin kuin keikkarintamalla aktiivisesti lähtenyt tekemään keikkoja, niin sitten se niin kuin tälleen vanhemmalla iällä, että kun ne keikat ei tosiaan ole mitenkään ihmisten aikoihin, vaan enemmänkin just yöaikaan, niin sitten se rytmi kääntyy aina päälaelle ja takaisin, päälaelle ja takaisin. Ja se vieläkin, että siis autossa istuminen paikallahan on mun mielestä se niinku rankin osa siitä. Se, että sä istut autossa, ajat 300-500 kilometriä X paikasta paikkaan X, niin sä oot jotenkin niin koomassa sen, tiedätkö, niinku automatkan jälkeen. Niin. Et sä tuut hyvän energiaa, sä istut siihen autoon, sit sä nousit keikkapaikasta, ei vitsi, pitäisi vetää keikkaa, sä oot niinku jotenkin ihan, tiedätkö. No mut siihen, tiedätkö, pari punnerusta ja haarahyppyä, niin tiedätkö, energiat nousee taas. Sitten taas jaksaa painaa. Kyllä. Miten sä sanoisit, mitkä on Sami 3 vinkkiä menestymiseen? Mä mietin näitä kovasti, kun tietysti kolme ei riitä. Mä koitin jotenkin niinku, ehkä jokaisen niinku, päävinkin alle listata jotain muuta niinku ranskalaisia viivoja, mitkä liittyy siihen. Niin ensimmäinen on tietenkin varmaan se niinku intohimo ja päämäärien niinku asettaminen. Et sulla on joku intohimo, että tätä mä haluan tehdä. Sitten sä
asetat sen päämäärän, mihin sä haluut, että se vie sut. Ja sitten tietenkin mun mielestä tärkeää on, että kukaanhan ei suoraan hyppää, tiedätkö, niin kuin A:sta sinne B:hen, vaan siinä matkalla on niitä välietappeja. Et aseta sinne niin kuin semmosia realistisia välitavoitteita. Koska ainakin meitsi itse on huomannut se, että mä elän tosi paljon niin kuin onnistumisten kautta. Et jos mä onnistun, niin mä oon silleen, ei vitsi, sit mä teen seuraavan päivänkin jotain. Ja sitten voi mennä kuukausi pari, kun mä en tiedä, että se niin kuin saa yhtään onnistumista. Ja sit mä oon tosi niin kuin masiksissa ja se ei edesauta yhtään sitä niin kuin yläkerran päämäärän tavoittamista. Semmoisia helppoja välietappeja sinne. Joka päivä sä saat pieniä onnistumisia, niin kohta huomaat sitä, että ei vitsi, että mä oon puolesvälissä täällä menossa. Sitten on tietenkin, millä mä itse olen pitkälti tuon uran ehkä tehnyt, niin on verkostoituminen. Verkostoidu samanlaisten ihmisten kanssa, kenellä on samanlaisia tavoitteita, samoja päämääriä. Ja yhdestä pystyt tietenkin, niin kuin there's power in numbers, yhdessä te pystytte auttaa toisianne lähemmäs sinne omiin päämääriin. Ja tietenkin viisaampia ihmisiä vaan ympärillä, jotka osaa sitten auttaa. Ja kolmanten ehkä sitten se lepo. Ja nyt ei puhu pelkästään unesta, vaan ehkä myös semmosesta, että sulla on se päämäärä. Mutta sitten se, että jossain vaiheessa itsellä on ollut pari aika pahaa tommoista niinku musiikillista burnouttia. Että sä oot vaan keskittynyt siihen sun unelmaan ja unohtanut tiedätkö, kaiken muun, niin sit käy pahimmassa tapauksessa niin, että se päämäärä ei olekaan enää sun intohimo, vaan sä oot niinku, tiedätkö mitä mä tarkoitan? Sä oot vähän niinku polttanut itse siinä loppuun, polttanut sen intohimon liekin loppuun, kun sä oot tehnyt pelkästään sitä yhtä asiaa. Et just treeni, parisuhteet, kaverit. Mä oon aina puhunut jotenkin semmosesta niinku pyhästä kolmiosta. Et kun multa on kysytty, niinku, mikä pitää elämän balanssissa, niin mulle se on tällä hetkellä niinku treeni, keikkailu ja sitten parisuhde. Ja sen parisuhteen voi tietenkin, niinku, siinä voi olla kaverit ja sitten siinä liikunnassa voi olla joku muu harrastus. Ennenhän mulla oli day-hommat, oli harrastus. Mutta sitten kun siitä tuli työ, niin mun piti keksiä sinne sit niinku jotain. Et niinku, tää menee aika hyvästi tässä näin. Tosi hyviä vinkkejä. Hyvin sanoit tuo niinku burnoutti niinku musiikillisesti, eli voisi varmaan sanoa yleisesti, niinku, että se sun intohimon kanssa se burnoutti, että just et jos liikaa, että kun mullakin on se, että mulla on tullut aina harrastuksesta ammatti monta kertaa, niin sit just, että muistaa löytää sinne taas sen jonkun harrastuksen, mikä antaa sitä balanssia, että mikä ikinä se onkaan. Voi ajatella jotain aivan muuta kuin niin, koska sit jos sä vaan niinku pusket menee koko ajan sitä sun niinku intohimoa liikaa, niin sitten se voi kääntyä sitten päälailleen. Kyllä. Miten sä ja DJ-uralla, niin onko rahaa tullut heti pöytään vai onko tarvinnut tehdä hommia myös silleen, että enemmänkin silleen, että haluaa tehdä keikkoja ja sitä kautta tullut taas lisää keikkoja ja sitten jossain vaiheessa niistä keikoista tulee rahaa vai miten se? Joo, no juuri noinhan se menee. Et ennen sitä käytiin soittamassa tuolla Kaljakorilla ja bensarahoilla. Kyllä sitä jotkut junnut tekee sitä vieläkin, mutta mun mielestä kannattaa sitten jossain vaiheessa, kun se tekee tarpeeksi kauan, niin pitääkin oppia tunnistaa oma arvonsa. Sitten on myös se, että kun kaikki välttämättä Suomi on täys bilejärjestäjä ja kaiken näköisiä promoottoreita, niin se tekee mun mielestä koko kulttuurille sitten hallaa, kun yksi aloitteleva jantteri käy tuolla soittamassa kaikki bileet Nollaliksalla ja Kaljakorilla. Ja sitten ne bileet nyt vähän on mitä on. Niin se tekee hallaa sitten koko kulttuurille. Joo, kyllä sieltä niinku markka-aikaa oli semmoinen sanonta, että tonni käteen ja känni toteen. Että pitkälle on tultu niistä ajoista. Mutta kyllä sieltä niinku nollasta aloitettiin ja nyt ollaan sitten vähän sen yläpuolella. Vähän sen yläpuolella, mutta se on pelkästään hyvä. Mutta sullakin, tai uskon, että oot samaa mieltä, että se on niinku tärkeämpi, tai sitä rahaa tärkeämpi on se intohimo ja se, että haluaa tehdä. Ja sitten se raha tulee sitä kautta. Ja ei sekään, että sitten ero siihen, että teet sä 5 keikkaa
viikossa 150 vai teet sä 3 keikkaa viikossa 400–500 eurolla, niin siinä on jaksamisen kannalta vissi ero. Kyllä, se on just näin. Pystyykö DJ:n ammatilla, tai onko se semmonen, niinku, suositteletko DJ-ammattia? Onko se semmonen, niinku, millä pystyy... Se on lentävä vitsi aina, kun joku kysyy, että voisiko vähän jeesaanois DJ-hommissa, että onko mitään vinkkejä. Mä joo, me päivätöihin. Ei, jos se on sulla intohimo ja sulla on tosi kova niinku, intohimo musiikkia kohtaan ja sä haluat tietää musiikista, se on sulla intohimo, niin kyllä mä suosittelen. Mä oon tässä niinku, matkan varrella tavannut niin huikeita tyyppejä ja niinku, luonut niin parhaita kaverisuhteita tämän niinku, musa-homman ympärille. Ehkä siihen kylkeen olisi voinut jonkun ammatin ehkä käydä koulut loppuun tai muuta. No en mä kaadu päivääkään, on tää ollut hieno. On tää vieläkin hieno. Kyllä, kyllä. Hei, huikeet, että äijä pääsi vieraaksi. Pelkkää hyvää, hyviä keikkoja. Ja painetaan vielä yläfemmat. Kyllä.